order pizza? Teette tonne. Tässä on niinku paikallinen meininki aika hyvin tiivistetty. Turhaan sieltä takaa.
tämähän on niin sun... Eikö sulla ollut 4 ja 5 tähden hotellit vai? Aika kaukana tässä. Ollaanko? Ei. Varmaan ei jossain ole. Rajamailla. Joo. Otetaan niin, tuosta sedän kukkaan. Sillä on tasatumi tyhjä. Oliko eri? Macedonian Opera and Ballet Group.
Mutta ehkä näin, että